Oikein hyvää päivää, Tube. Tänään olisi tarkoitus tehdä sellainen video, jossa mä opetan, että miten aloitetaan Growtopia. Niin, että mennään tähän videon pariin. Elikkä tähän videon alkuun mä näyttäisin vähän näitä lukkoja. Moi niin, elikkä täällä on näitä kaupassa, näitä kaikenlaisia myytäviä esineitä. Joten me aloitettaisiin lukesta. Niinku tämä zombie jammer tekee sellainen, että jos sinne maahan tulee zombeja, niinku ne ei voi muuttaa sua zombeiksi lyömällä. Tämä punk jammer estää lyömisen. Mutta jos sulle ei tätä zombien jammeri ja tää punk jammer estää sen lyömisen, se muutut kuitenkin zombiksi. Tällä voi niinku siirtää ovea, tällä doormoverilla ja vending machinella. Niinku sä voit myydä sitä esineitä, vaikka sä olisit poissa tästä pelistä. Se myyminen käydään kohta läpi. Tää niinku nopeuttaa 24 päivää, eli vuorokauden. Signal Jalme on vaan kivan näköinen, eikä se tee mitään. Sitä ei kannata ostaa, en suosittele. Tää Backpack Uprange, niin sä saat 10 tilaa enemmän siihen sun indiin. Smallokki. Nyt siirrytään niinku näihin lukkoihin. Siis Mallokki vie suojaa noin 10 tilaa, joten katsotaanpa. Smallokki kuitenkin suojaa aika sellaisen pienen alueen, joten ei mitään sellaista kauhean isoa aluetta. Niinku just tämän verran. Näettekö se noin viivat, jotka heiluu? Niin niinku just tämän 10 blokin verran, niinku se Smallok suoraa. Siirrytään seuraavaan lukkoon. Seuraava lukko olisi niinku tää Big Lock, joka suojaa noin 48 tilaa. Näin, ostetaanpa sekin. Ja elikkä jos sä haluat, se suojaa myös maan, joten jos sä haluaisit niinku vähän isomman tilan, elikkä Big Lock suojaa tämän verran tilaa, elikkä 48 tilaa. Siirrytään seuraavan lukkoon. Elikkä seuraava lukko on Hugelok, joka suojaa noin 200 tilaa. Ja tää lukko alkaa olla sellaisen aika hyvän puolella. Koska jos sä haluat, että sulla on todella paljon tilaa, vaikka suojata sitä sun maata tällä Hugelokilla, niin siihen se on hyvä. Hugelokilla voi myös ostaa sellaisia ihan semi-hyviä kamoja Tradessa. Tradesta me puhutaan ihan kohta. Mutta kuitenkin Hugelok suojaa tämän verran. No niin, ja viimeisenä meillä on World Lock, joka on näistä 4 lukosta kaikista parhain. Ja se suojaa noin koko maan. Joten mulla ei nyt riitä, mutta mulla on täällä World Lock. Joten kattokaapa tätä. Kun mä laitan World Lockin, tässä lukee, että näettekö te ton vihreän kirjoituksen? Siinä lukee, että mä oon tää maanomistaja. Ja aina kun se on vihreä, se kertoo, että mulla on täällä World Lock. Ja siitä huomaakin, että se on suojannut koko maan. Eli kukaan ei voi rikkoa tätä mitään blokkia, joka on täällä. Siirrytään seuraaviin asioihin. Ja nyt me käydään tää skämmi-asia läpi. Eli kuka tahansa voi skämmätä sut. Eli kannattaa ottaa varulla, mutta yksi juttu on selvä. Älä ikinä koskaan droppaa mitään kamaa toisen maahan. Onko selvä? Paitsi jos teet givevalta vaikka. Mutta se on aika huono kyllä toisen maassa. Okei, nyt mä näyttää, miten aika monet tyypit skämmää. Eli ensimmäinen, kattokaa. Mä laitan vaikka Hugelokin. Eli se olisi palkinto siitä, jos droppaa jotain. Ja kattokaapa. Jotkut jätkät aika monesti tekee tällä Kick tai Wordman. Mutta tää on vaan leikkiä, joten en mä oikeesti skämmää. Nyt mä teen kautta Uba,
että toi mun kaveri pääsee uudestaan tänne maahan. Ja mä annan sen takas. Mut kuitenkin tätä kannattaa varoa. Joskus se voi laittaa vaikka blokin siihen sen tilalle tai muuta. Mutta kuitenkin se skämmääminen tapahtuu juuri tuolla tavalla. No niin, laitetaan pausa. Ja näytän vielä yhden jutun. Jos joku, kattokaapa. Jos joku meinaa, niin kun sä myyt tätä worldia, se voi olla jopa parempikin, mutta kuitenkin mä otan tämän world game nytten. Ja Noah tulee munkaan tradeen. Tää trade niin kun tapahtuu tälleen, että sä menet tähän jakoavaimen toisen nimestä, painat, ja sen jälkeen tätä trade-nappulaa. Nyt me käydään tää tradetus selväksi. Eikä mä laittaisin niinku tähän world game. Ja täällä olisi niinku jotakin kamaa, jota se voi skämmätä. Niitä skämmitapoja on monta. Mutta kuitenkin, kattokaa. Se skämmi aika monesti tapahtuu tälleen, että leikisti täällä maassa olisi niinku joku mun kama. Ja sitten adilainen tulisi rikkoa. Sen mä ottaisin äkkiä ne adit pois siitä Worldrogista. Sitten kun Noah vaihtaisi ne kamat, toi mun kamu vaihtaisi nämä kamat, niin sen jälkeen sillä olisi, mulla olisi ylihintaa ja mä saisin ne kamat. Okei, siirrytään seuraavaan aiheeseen. Okei, nyt jatketaan tätä asiaa. Ja trade tapahtuu näin, kun mä lupasin, että mä näytän. Mähän sanoin, että jakoavaimesta sitten pannaan tätä trade-nappulaa, mutta kuitenkin, miten sä voit edistyä, olisi hyvä niinku sellaiset pro-vaihdot. Sanottaisin, että ammattilaisen vaihdot, eli hyvät vaihdot. Eli mä laittaisin niinku, Noah laittaisi ton bunny eggin, ja mä laittaisin tähän smallockin. Niinku, että bunny eggi olisi arvotompi kuin tää smallokki. Ja nytten Noah suostuu. Siis mun kaveri suostuu. Ja mä panen tästä accept. Kannattaa kuitenkin tarkistaa, että se ei ole niinku skämmännyt sua. Kato, kun tässä on yksi magit egg, se saattaa olla jokin muu kama. Joten kannattaa aina tarkistaa tämä. Ja panna do the trade. Ja sen jälkeen se vaihtaa se tyyppi sen kaman. Juuri noin. Eikä tälleen tapahtuu tää trade-juttu. Mennään seuraavaan asiaan. Ja nyt seuraava aihe. Siis on nämä kaikki kamat täällä storessa. Niin kun mä voin neuvoa, mitä täällä kannattaa ostaa ja mitä ei kannata ostaa. Nämä Avesome items, nämä on ihan huonoja. Elikkä mikä tahansa näistä ei kannata ostaa. Esimerkiksi tämä Silkworm. Se ei ole mikään petti, vaan se on sellainen, niin kuin sellainen vaan eläin. Ja tää Pet Slime, tää on todella huono. Tää on vaan 100 000, tää on yli 100, tää on todella kallis, 100 000 kemiä, mutta oikeasti tää on vaan 22-24 VL. Tää Fire Truck ei kannata ostaa, ei tätä, ei mitään näistä, koska niiden oikea hinta olisi hyvä kaupasta, paitsi sitä Geiger Counter on kyllä ihan hyvä, koska sen oikea hinta on noin 12 VL. Ja Starboard on 11 VL, ei kannata ostaa tästä, no 11-10. Ja tää Grolle Motor Car on aika huono tässäkin. Se arvo oikeasti taisi olla 17 VL. Mutta mitään näistä ei kannata ostaa. Ja kun mä kerran olin niin tyhmä nuorempana, niin mä ostin tämän Dragon Handin, joka on oikeasti vain 16 VL. Ja se on tässä niinku 25 VL. Ei ikinä kannata ostaa mitään näistä. Ei yhtään mitään. Mutta jatketaan pian. No niin, nytten kannattaa, niinku, mä näytän tätä. Mä en ole varma, että täytyykö tää Bumblebee ostaa. Mutta kuitenkin, nyt mä näytän näitä muita. Nää Spend Crowtokenit jutut, nää Focused, nää FES on yli DL. Ne kannattaa ostaa ja tää Crystal Cape vasta kannattaa ostaa.
Nämä Night Visionit, sä näet niillä missä tahansa pimeässä. Mä en tajua, mitä tää Cryptape tekee, mutta tää Cuddly Piranha on myös hyvin arvokas. Tää on vaan sellainen lemmikki, joka seuraa sua Golden Pickaxella. Se on hienon näköinen ja sä voit hakata joitakin esiöitä entistä paremmin. Täällä Diggers Spikeillä, niin se hakkaa dirtin yhdellä. Aika hyvä. Oikeasti dirtti hakataan nyrkillä 2 tai mulla jutulla. Ja Papillis, tää on yksi hieno koira, joka seuraa sua. Mut kuitenkin täällä on myös näitä Beater Matchines, ei mitään näistäkään kannata ostaa, paitsi Stuff. Stuff kannattaa, paitsi jos se vaihtaa hintaa, mutta tää Cave Blast en ole varma kannattaako ostaa, koska en tiedä mitä tekee, mutta nämä muut. Ei kannata ostaa kuva Night. Se on hyvä. Ja myös ei kannata ostaa Sunya, koska se on, sanoisin, hyvin arvoton. Koska sulla on muutenkin täällä maassa tää Suny. Okei, nyt olisi aika lopettaa tää video. Kiitos kun katsoit. Muista myös tilata mun kanava. Olisi tosi kiva, jos mä saisin vähän sen enemmän tilaajia, koska ei tää kanava niin hyvä oo, mutta kuitenkin se olisi moro.